Pikkupupu ja Lumiukko ovat parhaat ystävykset. Kun kevät koittaa, niin Lumiukko katoaa. Missähän se Lumiukko mahtaa olla? Ja pian Pikkupupulle tulee jännittävä postikortti. Mistä tämä kirja kertoo? No se selviää, kun luetaan Rakas Lumiukko. Rakas Lumiukko. Pikkupupu oli tehnyt hienon hymyilevän Lumiukon. Kuule Lumiukko, Pikkupupu sanoi ja kietoi sen kaulaan lämpimän kaulahuivin. Haluaisitko leikkiä? Koko pitkän talven Pikkupupu leikki Lumiukon kanssa. Se näytti Lumiukolle, miten lintuja ruokitaan. Miten lumipalloja heitetään? Joka ilta, kun ensimmäiset tähdet alkoivat tuikkia, Pikkupupu halasi Lumiukkoa ja kuiskasi. Hyvää yötä, Lumiukko! Huomenna jatketaan! Sitten eräänä aamuna, kun Pikkupupu juoksi ulos leikkimään, Lumiukko oli kadonnut. Lumiukko! Pikkupupu huusi. Missä sinä olet? Mutta se kuuli vain puista tippuvan sulavan lumen tupsahduksia. Pikkupupu ryntäsi sisälle. Äiti, äiti, Lumiukko on hävinnyt, se itki. Ei mitään hätää, äiti Pupu hymyili ja nosti pikkuisen syliinsä. Minäpä kerron sinulle suuren salaisuuden. Keväällä kaikki Lumiukot lähtevät lomalle. Lumiukkosi tulee takaisin ensi talvena. Ihanko totta, Pikkupupu henkäisi. Lumiukko on siis lähtenyt lomalle. Muutaman viikon kuluttua Pikkupupu oli kastelemassa porkkanapenkkiään, kun postinkantaja ilmestyi pihalle. Postikortti Pikkupupulle, postiljoni huuteli. Minullekko, Pikkupupu ihmetteli. Kyllä Pikkupupua nauratti, kun äiti luki sille kortin. Hyvä Pikkupupu. Täällä aavikolla on hirveän kuuma. Tiesitkö, että joillakin kameleilla on yksi kyttyrä ja joillakin kaksi? Kamelilla ratsastaminen on hyvin pomppivaa ja tosi hauskaa. Olisitpa sinäkin täällä. Terveisin Lumiukko. Minun Lumiukkoni on ratsastanut kamelilla, Pikkupupu hihitti. Sinä yönä Pikkupupu näki unta, että Lumiukko nosti sen ylös kamelin selkään. Sitten ne nelistivät yhdessä kimmeltävällä hietikolla. Se oli maailman paras uni. Eräänä aurinkoisena aamuna Pikkupupu oli leikkimässä myyrän kanssa, kun äiti huuteli. Pikkupupu! Tule pian tänne. Lumiukko on lähettänyt sinulle toisen kortin. Jipii! Pikkupupu hihkaisi ja syöksyi äidin luo. Hyvä Pikkupupu. Olen kokenut hurjia seikkailuja täällä viidakossa. Ilkeä apina sieppasi hattuni. Tiesitkö, että apinat syövät kukkia ja banaaneja? Terveisin sinua ikävöivä Lumiukko. Saikohan Lumiukko hattunsa takaisin, myyrä mietti. Tietysti sai, Pikkupupu huudahti. Minun Lumiukkoni on nopea. Ja rohkea.
ja hyvin nokkela. Se on saanut hattunsa helposti takaisin. Posti toi Pikkupupulle aina vain lisää kortteja. Se katseli värikkäitä kuvia ja mietti, millaisen seikkailun Lumiukko seuraavaksi kokisi. Sitten eräänä syysaamuna tuli taas kortti. Ihan Australiasta asti. Täällä on kaunista, äiti Pupu luki, mutta minulla on ikävä sinua, Pikkupupu. Tulen pian kotiin. Lumiukko on tulossa kotiin, Pikkupupu hihkui ja hyppi kullankeltaisissa lehdissä. Tuleeko se tänään? Ei tänään, äiti selitti, vaan talvella, kun sataa pehmeää lunta. Odotan niin näet. Voi, milloinkohan lumisade alkaa, Pikkupupu mietti ja katseli taivaalla lipuvia pilviä. Mutta eräänä iltana, kun Pikkupupu kurkisti ulos huoneensa ikkunasta, se näki, miten maahan leijaili pehmeitä valkoisia hiutaleita. Pidä kiirettä, Lumiukko, se kuiskasi. Sinä yönä Pikkupupun nukkuessa lumisade vain yltyi ja sitten tapahtui jotain ihmeellistä. Lumiukko palasi kotiin.